Niin, että tämmöinen vanhus ja nurkainenkin pääsee tuonne kyytiin. No niin, Martti, miltä se nyt vaikuttaa, kun ajatellaan, että tässä ollaan nyt vihdoinkin sitten pääsemässä siihen unelman täyttymykseen, mitä ollaan suunniteltu. Tämmöinen hieno ilma. No joo, tämähän tuntuu oikein hienolta, kun tässä on tämä kesä ollut näin kovin sateinen ja me on tehty tätä lähtöä monta kertaa, mutta aina on tullut vettä. Niin joo. On se hieno, nyt oli sattu näin hieno, kaunis syksyinen ilma. Ja jos ei vettä, niin ainakin joku este. Niin, ja näin se on. Meillähän niitä on. Joo. Tästä mihinkään. Syksyllä niin se saattaa tämmöiseen kirkkaaseen ottaa. Joo. Näyttääkö hyvältä? Kyllä se ihan hyvältä näyttää tuo. Joo. Se on vaan, onko kala samaa mieltä sitten, niin sitä me emme tiedä. Siitä me ei vielä tiedä, mutta ei. Pian me se tietää. Joo, kyllä se tästä näin. Meidän herrammekin siinä sitä mieltä, että kalaa pitää saada ja sitten kun ongittiin se kala, niin siellä oli hopea raha siellä kalan vatsassa. Ja se oli aika erikoista. Se oli ihan erikoista. Ja se oli, kato, herra sanoo, että Pietari, että meppä se heitä ja ensimmäisen kalan se saa. Joo, hän tiesi sen, että se on siellä. Joo, siinäpä se onkin. Mutta kyllä hän suosii kalastusta. Kyllä. Tässä on huono siiman kohta, sen näkee selvästi. Se on ihan tuolla lailla tärvättynyt tuossa, että sitä ei kyllä uskalla käyttää, se pitää katkaista. Niin, se iso kala, joo, kyllä. Siinä. Yleensä ne, jotka putoavat, niin on kaikkein suurin. Joo, ja silmänväli on suuri. Joo. Joo, kyllä. Pitkä. Joo, kyllä kummasta, miten ne ehtii mitata ne, jotka putoavat. Niin, siinäpä se onkin. Mutta kyllä ne yleensä mitataan, että kyllä oli suuri. Kyllä. Joo, se oli varmaan 10 kiloinen. Joo. Mikä tuo? Merkki. Ei kun tuo Lovran, se tuo, mikä tuo V on? Se on niinku kaikuluotain. Kaikuluotain. Joo. Joo. Se on tarkkaa työtä. No nyt ollaan jännityksessä. Käsi vispaa ahkerasti. Maaltakin niin 5 kiloa. No nyt rupeaa jo menemään kyllä. Tää pikkusen piti narrata, sitä ei käy sinne suoraan vettä. No varmaan. Hieno kyllä, kun se on hyvän näköinen. Siinä missä Iseltä tuo sun uistimes, että rupeaa tekemään mieli kahvia tässä. Kyllä. Meillähän on kahvia tuo. Joo. Mitähän jos vähän törpöteltäisiin? Kyllä me nyt otetaan. Kyllä, syksyllä se on syvemmällä kala, ei siinä päästä mihinkään. Joo, onko meillä niin kuin päästä mihinkään? Sä taidat nostaa siellä. Kyllä se on nyt lähettä. Joo. Onko tässä nyt sitten niin, että tässä on aivan kohta pimeä tuttuna? Että... Aurinko laskoo niin nopeaa. Joo. Kylläpä se näyttääkin tosissaan, että se rupeaa laskemaan. Ei se ole tuosta horisontista kuin 20 senttiä enää ylhäällä. Otetaan ankkurit ylös. Joo, otetaan. Näin se on tehty.
Tässä paatissa on hyvä kippari. Tulee sitten tuolta omia aikojansa tuon veneen kanssa, mikä siellä on. Tähän se meidän tämänkertainen matkamme sitten päättyykin. Vai päättyykö? Tämä on nyt sitä Nurkkalan rantaa sitten tässä. Tämmönen leirintäalue. Aukko peitti sivistyksessä, kun tuli käytyä Nurkkalassa. Kauempana näkyy jotakin asuntovaunujakin ja niitä on niille mahdollisuus tilata sitten paikka, vuokrata se vaikka koko kesäksi. Ei siinä päästä mihinkään. Suosittelen. Kapteeni on kunnossa, kunhan kaikki on. Pitää olla hyttikin kiinni ja suojattu muovilla. Kyllähän se kapteeni sieltä kohta tulee. Tässä tapauksessa sen hyvin ymmärtää, jos kapteeni jättää aluksensa. Mutta sitä ei oikein ymmärrä, jos pitäisi olla viimeisenä, niin jättää aluksensa silloin, kun se on uppoamassa. Mutta tässähän ei ole kysymys uppoamisesta, vaan veneen turvallisesta saattamisesta rantaan. Määrätietoinen on miehen askel ja marssin suunta on selkeä. No ei tässä on aina. Ja onko siellä hiiren pesä? On siellä ollut hiirulaisilla mukavat olot. On. Kapteeni apulainen väsähti, vaikka ei ole tehnyt yhtään mitään. Apulainen on kuvannut ja lavastunut ja kaikki. On sentään mahtavaa olla kotona. Tulepahan vanhuus ja Neitonen kanssa tähän kuvaan minun kanssa. Mistä se nuori pari tulee? Nuori pari tulee semmosesta. Hän tulee Lappajärveltä. Minä tulen sellaisesta ohjelmasta kyllä kapteeni osaa.